Eka on PM-hallit. Tästä suoraan reistaan Serbiaan. Siellä on hyvä ranking-kisa. Parin päivän palautuksella sitten SM-hallit vielä siihen päälle. Harvoin näkee noin pahaa kaatumistilannetta. Hallikausi jatkuu. Tällä kertaa ollaan Karlstadissa Ruotsissa. Huomenna on PM-hallit. Itse juoksin sillä 800 metriä ja toiveena olisi kyllä, että nyt vihdoin napsastaisi kohdalle se, että tulisi semmonen 800 metrin kisa, joka niinku jättäisi semmosen fiiliksen, että tää oli optimaalinen kisa sitten, että sitä kohti mennään ja me ollaan justiinsa saavuttu tänne, pikkusen verkkaa tehty ja lähdetään käymään kaupassa ennen kuin lähdetään takaisin hotellille. Tervetuloa vlogiin! Kisapäivän aamu ja kello on nyt 9:40 ja on justiinsa tässä lopettelemassa mun aamuverkkaa. Tässä oli kyllä kivat maisemat lenkkeillä tässä meidän hotellin vieressä ja mä menen tästä nyt aamupalalle ja sitten meidän kisa on siinä vähän ennen 4. Tässä tulee taas nyt kunnon kisarumba taas, että eka on PM-hallit. Sitten tästä suoraan reistaan Serbiaan. Siellä on Belgradissa hyvä ranking-kisa, juoksin sillä 1.5. Ja sitten sieltä kun palaa Suomeen, niin jään suoraan Helsinkiin, kun meillä on sitten siitä parin päivän palautuksella sitten SM-hallit vielä siihen päälle. Alustavana tietona meillä olisi, että vauhdinpitäjä juoksisi 52,5 ensimmäiset 400 metriä. Ja nyt tulikin sitten tieto, että Jänikseltä on tilattu 51,5, mikä on siis kyllä todella kovaa vauhtia. Noi norjalaiset ilmeisesti on tilannut sen vauhin, että onko ne niin lähdössä siihen niin rohkeasti siihen perään. Sitä mä vähän toivoisin, että jos kerran Jänikseltä on tilattu kovaa, niin siitä kanssa joku vähän. Annoin tuossa just huoltoporukoille ohjeen silleen, että jos ne on tuossa radan vieressä muutamassa väliaikoja, niin 200 metrin väliaika, joo, ihan silleen hyödyllinen. 400 metrin väliaika varmaan se 800 metrin se tärkein väliaika silleen kuulla ja tietää. Mutta 600 metrin väliaika mä oikein kielsin, että älkää huudako mulle 600 metrin väliaikaa. Että itsekin kisassa on monesti silleen, että mä niinku koitan oikein tietoisesti olla niinku katsomatta sen 600 metrin väliajan, koska se on niinku jälkikäteen, se on mielenkiintoinen tietää, mutta ei siinä kisan aikana sille ei tee yhtään mitään, että se niinku ennemminkin vaan haittaa siinä, jos alkaa niinku miettimään siinä vaiheessa sitten, että okei, paljon tää viimeinen kierros pitää olla, että niinku pystyy juoksemaan tämän ja tämän ajan. Joo, näin tässä juoksen kilpailu. Eilisistä kisasta sen verran, että vaikka niin kuin 800 metrin juoksuun kuuluu se, että tulee niitä kontakteja ja niitä kolareita, niin harvoin näkee noin pahaa kaatumistilannetta. Ja kyllä mitä Fransuan kanssa puhuinkin silleen, että se siinä pahiten otti hittiä, että mä nyt vaan toivon Felixille pikasta paranemista tuosta tilanteesta, että oli kyllä tosi harvi, että tolleen kävi ja muutenkin silleen kaikki, jotka siinä kolarissa oli, niin silleen harmi, että meni tavallaan se kisa meni siinä niinku piloille siinä tilanteessa sitten. Mut mä ite kyllä säästyin siltä niinku todella onnekkaasti tuolta tilanteella, koska mulla ei osunut minkäänlaista kontaktia siinä kohti niinku tilanteessa, enkä mä edes kuullut sitä ollenkaan. Et mä olin niinku ihan tietämätön siitä, että takana niinku kaaduttiin noin pahasti. Et vasta kun me tultiin niinku kierroksella uudestaan ohi siitä, niin mä katsoin silleen, että hetkinen, että nyt on kyllä miehiä maassa, että näyttää kyllä siltä, että nyt on niinku käynyt oikeasti pahasti tässä. Jäniksellä oli tosiaan tilattu kovaa vauhtia ja mä jätinkin siihen ihan keulaan, niinku jätin sen pienen gapin siihen, että saisi niinku toisella kierroksella selkeästi rentoutettua sitä omaa juoksua.
ja sitten niinku kolmannella kierroksella imin sen takaisin kiinni, että sitten lähdin viimeisellä kierroksella yrittää vielä iskeen sitä, että saisin sen voiton sieltä, mutta oli kyllä Norjan kaverikin kyllä vahvassa vedossa, että sai mut pidettyä siinä takana, ja sitten myös hallissa noin suorat on niin lyhyet, että ei siinä niinku hirveästi ole aikaa niinku tehdä sitä ohitusta. Olisi ollut kiva saada se voitto sitä napattua, mutta kyllä mä oon tosi tyytyväinen, että mä sain ennätyksen juostua, että nyt sain niinku vielä siitä Manchesterissa tullusta ennätyksestä muutaman kymmenyksen taas parantumaan sitä enkkaa. Tervetuloa Serbiaan, Belgradiin. Tänään on sitten luvassa 1 500 sitten, että tää Belgradin kisa oli vähän semmonen, tavallaan tuli pikkusen ekstrana tähän hallikaudelle. Tuli tavallaan hallikauden suunnitelmat jo tehtynä ja sitten tuli niinku tieto, että hei, että aukes paikka hyvään 1 500 kisaan. Niin oli silleen, että no lähdetään kisaamaan sitten, että on tässä just lähes tekemään aamuverkkaa, että saa pikkusen heräteltyä kroppaan sitten tähän kisapäivään ja tässä on tämmönen kiva purrota heti hotellin vieressä, niin lähdetään juoksemaan. Tuossa Ruotsin kisassa oli yksi semmonen erikoisuus, mikä oli siis siinä, kun mä tein alkuverkan ja se tuntui niinku ihan normaalilta. Ja oli semmonen normaali kisajännitys, mikä mulla yleensä on. Niinku, ja aina tulee semmonen hyvä niinku latautuminen siihen kisaan. Harvemmin mulla käy kuitenkaan silleen, miten tuolla Ruotsin kisassa, että kun mentiin callroomiin, niin mulla rupesi keho käymään vähän niinku ylikierroksilla. Vaikea niinku istua paikoilla, niin oli jotenkin hengitys aika tiheää ja siinä vaiheessa kun mä laitoin kilpailunumeroa kiinni, niin tuntui, että kädet ihan tärisee, että oli vaikea pitää hakaneuloja. Sehän on kyllä semmonen hetki, että siinä kohti niinku nimenomaan se alkaa latautuminen muutenkin olla siellä niinku tapissaan, mutta siinä on pidettävä se kontrolli silleen, että ei niinku ole ylilatautunut kuitenkaan siihen kisaan. Ja semmonen ylilatautunut fiilis on kyllä just semmonen tunne, että siinä niinku ei ole ihme, että tulee vähän semmonen ajatus siitä, että oispa tää tilanne jo ohi, oispa tää kisa jo juostu, se jännitys siitä niinku purkaantuisi sitten. Mutta se ajatus ei oikeastaan sitä kisaa silleen auta, että niinku toivoisi, että se kisa olisi ohi, vaan nimenomaan se pitäisi saada se fokus siihen, että haluaa kisata. Ja mäkin siinä tilanteessa just sitten hain niinku tosi tietoisesti sitä, että nyt mun pitää niinku keskittyä mun hengitykseen, koitin hengittää syvään. Se on niinku se helppo osuus tässä ylilatautumisen purkamisessa, mutta sitten se vaikeampi, mitä tässä pikkuhiljaa niinku on oppinut, on myös se, että mä niinku tavallaan nautin niistä kikseistä, mitä siinä on. Että tavallaan nimenomaan haen sitä, että vitsi, että miten mä oon niin tosi niin kuin hyvin tälleen virittynyt tähän kisaan, että kohta mä pääsen irti ja se on niin kuin se, että se alkaa niin kuin pikkusen kääntymään semmoiseksi niin kuin nimenomaan innostumisen puolelle ja siihen niin kuin positiiviseen latautumiseen siihen kisaan. Ja se on mä tiedän, että se on niin kuin, siinäkin tilanteessa se oli vähän vaikea, koska se oli niin hyökkäävä se tunne siitä, että niin kuin meinaa niin kuin tosiaan kädet täristä ja näin. Ja sit mikä mulla itse kanssa niin kuin auttaa ehkä niin kuin just nimenomaan sitä, että ei ala käymään liian kierroksilla, on se, että mä niin kuin juttelen jollekin siellä callroomissa, vaikka heitä jotain läppää kaverille ja näin. Että se on niin kuin, toki siinä pitää vähän katsoa sille, että minkälaisella fiiliksellä kaikki siinä on. Ja ehkä siinä olikin nyt vähän tuossa callroomissa se, että niin kun katsoi sille porukkaa ympärillä, niin kaikki oli tosi niin kuin keskittyneenä, kaikki oli tosi hiljaa vaan siellä. Niin ehkä se oli sitten itsellekin, että ei ollut tavallaan sitä niin kuin perusläpäheittoa, vaan siihen, mihin on tottunut, että olisi joku, jonka kanssa olisi voinut vähän jotain jutella siinä. Ollaan vähän niin kuin ehkä asian ytimessä siinä, että pitää niin kuin urheilijana sun pitää osata niin kuin hallita sitä sun vireystilaa, että pitää niin kuin osata tavallaan rauhoittua silloin, kun on sen hetki ja sitten hakea se, niin kuin se täyslataus siihen, kun on sen kisan aika. Toivottavasti kuuluu tän möykän takaa. Oli aika hyvä yleisö kyllä täällä. Santtu vaan pirulainen lopussa kurkottaa ohi. Hyvän tuntunen kisa, tai siis semmonen, että sai niinku päässyt semmoseen hyvään rytmiin siinä niinku letkassa. Ja ehkä niinku ainoa mikä oli, että toi sanotaan viimeinen 100 metriä oli vähän silleen, että se meinas vähän niinku
silleen lyödä kiinni toi askel, ettei meinannut enää ihan jaksaa ollut painaa loppuun asti. Se ehkä se olikin sitten, että toi loppukirissä tuli vähän takkiin, mutta ennätys siitä tuli nyt sitten sisähalleissa. Mites Santtu, minkälainen fiilis jäi? Niin, mä katsoin joku päivä tilastoja, että ollaan oltu se nyt jotain 30 kertaa samassa kisassa ja tätä päivää ennen, niin kaikki on mennyt Joonakselle, mutta nyt siellä on päänahka voi. Aloitettiin tasoittelemaan tilastoja. Siinä vähän jouduin ryysikseen ja sitten löysin itteni sieltä porukan perässä ja halusin sitten rauhoittaa siihen juoksun, kun kumminkin tuossa lähdössä ei niin paljon ruuhkaa ollut, että tuli sitten siellä rauhassa 1000 metriä ja sitten pari kierrosta ennen maalia löysin itteni just Joonaksen perässä. Oli tiukka veto, että ei muuta kuin onnittelut vaan siitä. Tulin taas tähän siskon luokse Vantaalle sitten majoittumaan tähän SM-halleja varten sitten suoraan tuosta ulkomaan reissusta sitten. Ja eilähän kun kävin juoksemassa, niin oli vielä ihan siinä mielessä ok. Eilen oli siinä mielessä ihan ok juoksukelit, kun oli ihan pitävä alusta kuitenkin juosta, mutta tässä kävi kiinni tälleen, että yöaikana tänne tuli talvi takaisin ja tästä pitäisi jossain keksiä, missä tekee aamuverkan tähän. Tänään tosiaan tonni vitosen kisapäivä nyt ja ensimmäinen suunnitelma oli se, että etsisi autoteiden ajouria, että jos ne olisi säilynyt silleen, että siinä pystyisi juoksemaan ihan ok, mutta keksittiin vielä parempi, että tässä vieressä on siis tämmönen parkkihalli, niin mennään sinne ja siellä sitten pystyy toivon mukaan tekemään ihan ok verkan. Tervetuloa. Tämähän on ihan loistava. Tai no, parempi kuin tuolla ulkona. Kiinnostava tilanne nyt on tosiaan kyllä tuohon meidän tonni vitosen starttiin, että Santtu on kyllä kova vastus siihen. Se lähtee siihen tilastokärkenä tuohon kisaan ja se on nyt pitkästä aikaa silleen, että on niin kuin ennakkoon tosi tiukka toi kilpailuasetelma tuohon kisaan lähtiessä, että tosi kiinnostava nähdä, että millainen kisa tosta nyt sitten muodostuu. Tämä on kuitenkin tosi positiivinen juttu, että on niin kuin näin tiukkaa vääntöä sitä mestaruudesta sitten, koska tämä niin kuin vie niin kuin mua itteenikin silleen eteenpäin tosi hyvin, kun on sitä niin kuin keskinäistä kilpailua sitten. Kuitenkin silleen hyvällä itseluottamuksella tähän kisaan on lähdössä silleen, että tietää, että omalle kunto on semmonen, että kyllä mä oon vaikea voittaa tänään. Itse asiassa se oli ihan hyvä, että mä tein se aamunverkan siellä parkkihallissa, koska kyllähän tää kisakin juostaan tämmöisessä parkkihallissa. No niin, terveisiä täältä kotipizzasta. Ei ole kaupallinen yhteistyö, mutta tää on vlogin virallinen kisaraportti. Vlogin virallinen kisaraportti. Kisahan meni oikeastaan, no tavallaan mitä mä mielessäni mietin semmoista niin kuin ideaalia kisaa, että saisi niin kuin rennosti seurattua siinä perässä ja sitten vikalle kierrokselle istettyä niin kuin kovasti, niin se meni oikeastaan just silleen, että tavallaan se paras skenaario, mikä oli mielessään käynyt, niin se tavallaan toteutui. Sai niin kuin hyvin seurattua siinä Santun jokaista liikettä siinä niin kuin perässä, että mä olin koko ajan silleen tosi tarkkana silleen, että missä vaiheessa Santtu lähtee tekemään liikettää ja itse sitten lähti sitten, just kun lähdettiin vikalle kierrokselle, niin iskin siihen keulaan ja siinä kohti kyllä tuntui niin kuin juoksu kyllä niin silleen freesiltä, että se tiesi, että tavallaan, että nyt sieltä ei kyllä enää takaa tulla, että mestaruus sieltä saatiin napattua ja siitä on kyllä
hyvä fiilis ja oli tosiaan hauska lähteä kisaan tommosesta niinku kunnon niinku kaksinkamppailuasemasta, että se kyllä se sytyttää sinne niinku näin, että huomiselle 8 kohti, kunhan saadaan pizzat tosta, niin päästään palautumaan. Tein tän aamun verryttelyn nyt sitten täällä ulkona, kun ei tarvinnut tehdä sen kummempia aktivointeja, mitä mä tein eilen, että oli hyvä päästä siihen pitävälle pinnalle, mutta eilen jäi sitä verryttelystä vähän semmoinen fiilis, että no joo, ois voinut ehkä ainakin osaan tehdä ulkona, että en mä tiedä, oliko tää niin hirveän hyvä tää parkkihalli. Ja nyt sitten kun juos kokonaan ulkona vaan, niin oli silleen, että no en tiedä, olisiko sittenkin pitänyt mennä vielä sinne parkkihalliin, että se olisi saanut vähän pitävämpää pintaa. Ei tässä kelissä oikein ole muuta kuin huonoja vaihtoehtoja tehdä verryttelylle. 800 metriä ja koittaa nyt saada semmosen vahvan hallitun juoksun, että pystyisi sieltä varmistamaan itselleen mestaruuden. Ja tuossa kisan jälkeen sitten tuossa MTV kyseli, että ne tekee tommosen jonkun haastattelun jutun sitten, että siihen päälle sitten pääsee vähän juttelemaan ja katsotaan minkälaisen jutun ne sitten kasaavat. Joo, lähdetään kisaamaan. No niin, Joonas tässä kyseli ennen niin siis tämä Joonas kyseli ennen starttia, kuinka kovaa pitää juosta, että pääsee vlogille, niin kyllä nyt tommosella pääsee, että juosis 17-vuotiaiden Suomen ennätyksen nyt sisähalleissa, että paljon ne sekunnit oikein oli? 1.53.68. No niin. Kivasti sadassa, se mulla oli se lyhyen enkkaa, mutta nyt paras vielä omaa ennätystä ylipäätänsä niin saattaa. Vauhti vaan se kun kiihtyy, että tästä on hyvä jatkaa kyllä kesää kohti. Ja itselläkin olin tosi tyytyväinen siihen, että sai niinku säilytettyä semmosen rentouden siinä omassa juoksussa. Ja mikäs fiilis sulle jäi kaiken kaikkiaan sinne? No pakko nyt hyvä maalis tuntuu, ettei kulkenut ollenkaan, mutta sen verran kovaa veditte siinä kärjessä, niin sit tuli hyvä aika loppujen lopuksi itsellekin. Hyvä, ei muuta kuin. Minkälainen homma? Kommentoi Joonaksen outfitti. No niin, meillä on Joonas nyt tuolla haastattelussa. Kato, että ei olisi puhdistuksen vaateita. Katsotaan vähän vielä tosta. Eli jos aloitetaan tuolta ihan kengistä. Siniset New Balancen XY450 jalassa. Näyttää ihan mukavilta. Mikä noi vihreät sukat on? Aika nopeet. 3.75/5. Mustat shortsit. En tiedä onko nopeet. Ne shortsit? Niin, ei ehkä ole niin nopeet. Mustat, vähän tylsät. New Balancen paita. Jo klassikoksi muodostunut. Mutta tajut sä, mikä toi on toi päkiä-askellus tässä istumisessa? Hehe. Oho, vähän jännittää. 2 ennätysjuoksua ja siihen päälle vielä Suomen mestaruudet 8 ja tonni 5, niin on kyllä jotenkin semmoinen vahva fiilis lähteä tästä nyt kohti hallikauden huipennusta, eli halli EM-kisoja, ja mulle itse asiassa nyt varmistukin paikka sinne EM-kisoihin nyt 800 metrille, eli lähdetään nyt kohti tästä halli EM:ää. Paina tykkäys, tilaa kanava ja nähdään seuraavassa vlogissa. How to fly, eat a 2-week-old unrefrigerated pie.